pardale. Järgneb teadaanne ohutusest reisijatele. Häiresignaal koosneb 7 lühikesest ja 1 pikast signaalist. Seda signaali antakse laeva häirekelladega. Kuuldes signaali peavad reisijad viivitamatult minema lähimasse kogunemiskohta 6., 7. ja 8. tekil. Võimalusel riietuge soojalt. Päästevestid asuvad kogunemiskohtades. Päästevestides selga panemise juhised leiate kajutitest ja välistekilt. Tähelepanu! Iga kajuti ukse siseküljel on skeem, mis näitab, kus asub lähim väljapääs. Tulekahju korral suletakse laeva tulekindlad uksed. Kui ruum on suitsu täis, siis võimalusel vältige selle läbimist. Hoidke end võimalikult põranda ligi. Jälgides rohelist valgusriba ja suunavaid nooli, liikuge lähima väljapääsuni. Jälgige meeskonna korraldusi. Lõpetuseks tuleohutusest. Kajutites suitsetamine on keelatud. Suitsetamine on lubatud ainult välistekkidel. Ärge kunagi visake sigareti paberikorvi. Kasutage ainult spetsiaalseid tuhadoose, mis asuvad välistekkidel. Kui keegi soovib saada rohkem informatsiooni laeva päästevarustuse kohta, siis on laeva meeskond meeleldi nõus teid igakülgselt abistama. Täname tähelepanu eest ja soovime teile meeldivat reisi. Tervetuloa Superstarille. Tämä on turvallisuustiedotus matkustajille. Hätätilanteessa kuulette laivan kaiuttimista ja kelloista toistuvan yleishälytyksen, joka koostuu 7 lyhyestä äänimerkistä sekä niitä seuraavasta pitkästä äänimerkistä. Kuullessanne yleishälytyksen siirtykää välittömästi kokoontumisasemillenne. Pelastusliivit sijaitsevat kokoontumisasemilla. Pelastusliivien pukeutumisohjeet löytyvät hyteistä ja ulkokannelta. Huomio! Hyteissänne on oven sisäpuolella evakuointikaavio, mihin on merkitty kokoontumisasemanne ja mikä on nopein reitti sinne. Tulipalon sattuessa laivan palouvet sulkeutuvat. Yrittäkää välttää tiloja, joissa on savua. Pysykää mahdollisimman matalalla, seuratkaa vihreää valonauhaa ja suuntanuolia siirtyessänne kokoontumisasemille. Noudattakaa miehistön antamia ohjeita. Muistutamme teitä vielä siitä, että hyteissä tupakointi on kielletty. Tupakointi on sallittu ainoastaan ulkokannella. Tarvittaessa saatte lisätietoa laivan pelastautumisvälineiden käytöstä laivan henkilökunnalta. Kiitos ja mukava matkan jatkoa. Welcome on board MS Superstar. This is a message about safety on board. The general safety alarm consists of 7 short and 1 long signal given by the ship's alarm bells. When the alarm sounds, go immediately to the nearest assembly station on deck 6, 7 and 8. Dress warmly if possible. Follow instructions given by the crew. The life jackets are stored at the assembly stations. The instructions for life jackets can be found in the cabins, at the assembly stations and on the open decks. Attention! There is a plan on the inside of every cabin door with the directions to the nearest exit. If there's a fire on board, the ship's fire doors will be closed. When approaching to a smoke-filled area, avoid passing through it. Crouch down and keep close to the floor. Follow the lighted green stripe and pointed arrows that lead you to the nearest exit. Follow instructions given by the crew. Finally, a few words about fire safety on board. Never smoke in cabins. Smoking is allowed only on the open decks. Never throw a cigarette overboard. The wind may easily carry it back on board. Do not throw cigarette burns into waste paper baskets. Use the special ashtrays on the open decks. If you want more information about ship's life-saving equipment, the crew will be glad to assist you. Thank you for your attention and we wish you a pleasant voyage.